Teillä oli 25 kilometriä ylinopeutta. Tiedättekö, mikä rajoitus tätä aluetta koskee? No, kun on tuttu tie, niin sitä joskus unohtaa rajoitus. Olkaa hyvä ja menkää tuonne autoon odottamaan. Terve. Sinäkö innostut vähän turruttelemaan? No, se taisi vähän lipsahtaa. Tuo ei taida olla kylän poliiseja. Ei. Liikkuvasta. Joku komennus mikäli. Minä olen vähän niin kuin paikallistukena. Ja niin Rinteelän Aleksin valmentama virus vipeltää kuin villiminkki poliisiautossa, kunnes mielistyy vanhan konstaapeli Siljanderin tarjoamaan kasvualustaa. Sielläkös viruksen on kiva orientoitua ja ottaa vastaan ihmisnokan viekoitteleva kutsu. Saanko ajokortin? Oi saakeli, kun ei tullut lompakko mukaan. No eipä tietenkään. Ja mikähän se nimi mahtoi olla? Kesseli. Toivo Eeti. Syntynyt 1924. Ei ajokorttia, ravakka ylinopeus, vaarallisen paljon ylikuormaa ja sileitä renkaita. Ei hyvältä näytä. No harvemmin näitä sattuu. 13 vuotta sitten sain viimeksi sakot. Mitä ja pakkohan mun oli ottaa viimeiset lanssista. Sinne olisi jäänyt muutama 10 rankoa. Ei kuulkaa näin isolla pelillä kehtaa Kajaanista asti tulla hakemaan leikkikuorma. Ei niin tee kuin yksikään automies. Saatana, on tämä vaan niin kallista lystiä. Ja yhä kalliimmaksi tulee. Jos puita tippuu poikittain tielle, saattaa syntyä hengenvaarallisia tilanteita. Mikähän se on bruttopalkka kuukaudessa? No se nyt kyllä vaatisi melkoisen kirjanpidon, että osaisi oikein ilmoittaa. Mitenkäs näissä hommissa ruttotulot oikein ymmärretään, hä? Sanotte vain sen, minkä kuukaudessa tienaatte. Niin. Mutta otetaanko velat huomioon? Saako vähentää auton apumiehille maksetut palkat, auton kulut, vakuutukset ja muut kustannukset? Eikä sitä nyt korjaamolaskusta ja dieselöljystä tarvitse sakkoa maksaa. Onhan niissä jo liikevaihtovero. Voidaanhan se täältä pykälästä lukea, vaikka te sen kyllä hyvin ymmärrätte. Mitä järkeä ruttopalkassa on tässä asiassa? Miksei pysytty netossa? Nyt poliisi kyttää suuremman sakon toivossa yhteiskunnan pönkkäpuita. Todellisia veronmaksajia. Hulikaanit ja hurjastelijat, ne jotka eniten on vaaraksi, ne ei maksa montakaan penniä. Pysytään asiassa. Pikkupalkkaisia puskassa kyttääjiä halveksii Kesseli-poliiseja, vittumaisten poliitikkojen nöyriä kätyreitä. Ja pane sinne paperille, että 500 000. No. Harkeen nyt Toivo uudemman kerran. On 500 000 rutto. Paljonko siitä näillä tulolla pamahtaa? Sitä osaa näin suoralta kädeltä sanoa. No mitä tirkistellä nyt saatana sieltä papereista ja taulukoista? Vai eikö löydy semmosia lukuja? Häh? No ei se ainakaan alle 15 tonnin jää. Onko vaimo, alaikäisiä lapsia? Ja perkelettäkö se sinulle kuuluu? Toivo! Nyt meidän pitää lähteä perään. Nyt näette. Nyt näette, mitä tästä tulee. Olen minä semmonen mies, saatana. Nyt näette. Nyt loppu puliveivaaminen ainakin minun kontolta. Menkää helvettiin kaikki. Huoltoapuun kaikki. Helvettiin kaikki vaarat.
Kuin jylhä köngäs, kuin myrsky tuuli kohisee järjetön raivo proppunsa polttaneen ja lentsun vaivaaman suomalaisen yrittäjän päässä. Saatte nähdä. Täältä tullaan sakkoja maksamaan. Poliisiasema lentää tulitikun kokoisina pätkinä ympäri kirkonkylää. Saatana! Kun poliisitalon seinä lähestyy, käynnistyy itsensä tuhoamista hankkivassa Toivo Kesselissä niin sanotut elämää säilyttävät voimat. Mutta Kesselin epäröinti kesti vain hetken. Uusi, yhä synkempi ratkaisumalli täyttää hänen mielensä. Hän ajaakin oman talonsa mäsäksi ja tappaa samalla itsensä ja akkansa. Eipä hän ole silloin kenelläkään mitään mäkättämistä, kun he makaavat hietahauteessa 2 metriä maata rinnan päällä. Kävisin sanomassa Eukolle, että ei turhaa odota.